Ja uutta nolla toleranssi ylivartioiden liiketynnä FVS. Yhteiskunnan yllä liihu kantamuksen viiri. Turvakameroilla luodaan pelon ilmapiiri. Urahuha ei huolua väisi valta. Putkan taraliimajat ja talon valtaajat. Kaikki tuntee Johanna maataloustukiaisen. Liikukohden sitä koittamaan romanialaisen halleluja. Turuksien roviolle se on 7 päivää aivan synnä MTV. Krissiksillä luottokortit valtavasti lainaa. Unholaan on vaikunut jo Veikko Husti vain naurahuha. Heitä pois ja osta uusi Visa pikapakki. Karun kirjan maksuhäiriö. Keväisin ne kodittomat sulatellaan jäästä. Katko kävelylle, mutta katkolle ei päästä. Halleluja, hei Suomen päiden politiikka. Pamit pervitiini sukuteksen sunnuntai. Kurtseeni puhutti sekä pyllönen ja pipo. Tuolatakin mielen vahti hemosen siitoura hei. Rikki miehen viskipullo, se on valeusta vasittain koempi. Maahanmuuttopolitiikka, kun silman nilkka. Sinulla on äänestyksen vikahura hei. Oikeisto-populistit, Halme Halla-aho, Jyriainen Blublukslaan. Se kun ADHD-instituutin maailman sähköposti. Kun Pekka eri kauin alkaa 20 vuosti. Ura ei juuri alkolle. Vantas kakkonen Matti toista kymmentää. Kun hyvinvointivaltiota Helsingissä luodaan. Muuttudiidit pa-da-da-da-da-da-da-da. Olli. Ura hei. Kiitos Olli. Olli Solo.